Tässä videossa mä teen tämmösen niin sanotun muuten vaan hive-videon, jossa mä pelaan mun lempipelimuotoja. Niin mennään nyt vaikka ihan briikkeä, kun siitä on mitä 3 viikkoa, melkein kuukausi siitä mun top 3 pelimuodosta, niin ne on nyt tässä vaihtunut, kun ne aluksi, mikäköhän siinä oli. Siinä oli Block Droppis, sitten oli Just Build ja tuo Skywars. Täällä on lumipallo. Jokaisessa maailmassa 360. Aika kova. Eka pelimuoto vedetty. Mennään seuraavaksi Deathroniin. Näähän on tässä uudestaan. Tois kerkesi just hui. Tois on mun main mappi oikeesti. Oh fuck. Mä tiesin, että tapahtuu. Mä en muuten oo ikinä huomannut, että tällä on muuten joku pikaksi ja miekka tällaista. Todellakin, siis tää on nyt just niin sellainen, että se aina kun minä oon siinä. Sitten. Älä! Se on vasta tuolla se vettä. Toinen vetää tässä. Ekat pääs jo. Siis mun lempi top 3 mappia Deathronissa on tietenkin sitten tulee Survival ja olisiko Prison tai Terminal. Joku voi kommentoida sinne, että mikä olisi vaikka mun ikamaksilivu. Koska Skywars ei ainakaan, koska se on maksilivu se 100. Ehkä, no Britkes on se 20 vai 25, mä en oo varma. Kuka on ottanut power-uppia? Mulla on nyt kun tuo. Tää on kyllä paha tilanne. Mä tein sen! Ui, miksi mä en tainnut sitä? Nyt kävitäänkö ykkönen? Mennään vähän kiusaamassa tässä. Mut miksi sä nyt sitten spavnaa ton? Ui simpukka! Power up spawnista kattoo. Restore level 3. Minä heitetään vain performance mode päälle. Tai siis minä heitän. Se otettiin... ei otettu. Kuin sokea on. Jump boost. Olis tullut vaikka toinen restore level 2. Kuinka paljon mä saan näitä poweruppeja? Mulla on 4 liippiä! What? Mitä?
hattia. Olisiko seuraavakin tänne? Ei juma! Mähän on ihan rich. Olisiko niin? Ei kun toinen jump. Jos anta toisen nyt käyttää. Boing. Ei toi saatana. Freak no. Oh feck. Tää on family friendly video. Mä en saa sanoa kirosanoja ja jos tulee niin ne sensuroidaan tai leikataan. Miksi ne spawnaa tolleen? Ei. Extra out. Se ei saanut mennä. Ei! Mä olisin liipannut tonne, mutta ei kyllä mitään kauheesti enää oo. Tai se elinkaarki. Se ei käytä. Ei saa kyllä vörtit liipata tonne ylös. Mulla on kumminkin... That's mine! That's not mine! Oh no, mä haluun tälle puolelle vielä. Yes, energy drink. Tää energy drink on kyllä niin ärsyttävää. Ärsyttävää! Mitä mä sanoin? Ei, mä olisin päästä top 2, mutta kun... Ei. Ja nyt se... The game. Eli Sky Wars. Mikäkään olisi hyvä pillarssi vai näin? Ui! Pillari voitti. Tässä ei ole paljon hyviä. No niin, on ihan ok mappeja, mutta pillari taisi olla paras, vaikka tää on tämmönen kuoppamappi. Tykkään tosta keskikohdasta aika paljon. Ujumpään sain blokkeja. Ujumpään lisää blokkeja. Paljon täällä on oreja! Timu-oreja siis. Jos tästä tulee housut... Mä sain... Legit 3 housut samalta islandilta. Jätkä legit Enderpearlaskis. Ja vasta chestin. Well. Miksi mulla meni noin kauan? Mulla menee tuohon luuttaamiseen aina vähintään puoli vuotta. Onneksi mulla on vielä 1 knockback. Jes, mä sain näitä enchantista tippiä. Mutta puuttuu se kypärä, jonka voi saada näistä emeraldioreista. Siinäkin on ehkä. Timu fullit, let's go, let's go, let's go, let's go. Mulla on parhaimmat armorit ja... Otas. Yes. Yes! Mulla on full HP, mulla on kaikki hyvin. Missä se sitten naamani eteen nuo blokit? Otetaan nyt se kompassi, koska jos mä joudun taas siihen tilanteeseen, että mulla menee... Se on tuolla se viimeinen jätkä. Mikä haistumista. Come here. Vitus kattuu. Mun taktiikka ei toiminut ja tällä ehkä on. Ei kyllä on reach.
Mitä? Mulla ei meinannut lähteä tosta kuvakulmasta pois, ja mä meinasin hypätä vaan alas. No jätkä niin sanotusti pyöritteli mua äsken. Ja homma. Sydämet. Ai se oli tossa! Mikä mun aimi on? Mä teen tohon ehkä 0,1 ennen kuin... Näin. Se video oli siinä. Nähdään. Hei hei.